periaatteessa asun nyt mun tyttöystävän kämpillä, niin sit mä käyn aina pelaamassa ilman. Aha. Hetkinen. Ei me niinku yhdessä asuta vielä, mutta niinku... Oh my periaatteessa me god, vietetään- näinkö sä ton? Oh shit! Mä näin tuon. Oh. Oh my god, jäi tohon vielä. En enää nähnyt sitä mun mielestä. Hello monkey. Thank you for the cheeky. Olpa hyvä, jei. I also enjoy Big Sack. Ei kuulotteko, että mä syön vai? Ei kun mä syön nyt. Joonatan syönyt. Saanko naulaa syödä? En mä oo koskaan syönyt mitään. Taas sä syöt leipää. Mä oon syönyt melkein joka päivä siitä lähtee kun mä synnyin. Kelas sitä. Ei kun niin mä syön ranskalaisia ja nukettaa. Niin vastasyntyneitä syön, eiku. Ranskalaisia. Oikein. Aa. No, Ne on ihan suomalaisia. Paska juttu, Janne. Niin oli. Ja vittu molemmat kikattaa, saatana! Nobody's laughing but me. Vittu kun mä vois kuunnella Spotifysta musiikkia tähän hetkeen, mun nettileipo on niin lujaa. Damn. Vitutta. Mä tiedän, että tän Mä voin laulaa sulle. Laula. Olipa tyytymätön laulaa. Put your makeup on yourself, take a shot. Right up and don't stop. Muistatteko kun Blind Channel oli Eurovisus silleen, että tullut kaappaa mukaan ja kesken sormetti ylös. Vittu se oli liit. Vittu se oli liit. Ei se tarvinnut ymmärtää Suomea, kaikki oli hengissä mukana, mutta ei hengissä. Kaikki oli mukana. No vittu meitsi. Paitsi se yksi, joka tallatti sinne moshpittiin. Mutta aina saitte sen vitun paskia, niin saitte jotain nimetöntä. Meni jo. Tyhmä, toi oli viime säkeistöllä. No kyllä noin nimetön näet just tollaksi vittu. This post was made by Keskisarmi Gang. Mitä vittua? How did Give a butt. Vittu kun tuli smoothisti siitä välistä. Kattas vaan alta. Oleks se jäskettä? En mä nähnyt. Mulla ei mitään ihmisarvoa, jos emme käytä tätä ultia. Fucking monkey. Fuck the monkey, what? Membe alle. Ei tänne korkean saada turhaattelta. En mä oon lähtevästi töihin käsiin. Nehän viimeksi kun mä olin Korkealla saarella, niin siellä ei ollut kyllä yhtään mitään apinaa. Paitsi minä. Kummalla puolen häkkeä sä olit? Siinä välissä. Täällä oli vaan ihmiset tuijottamassa, vaan mitä vittua. He's clean with it. He's so clean with it. Olispa sun peppu yhtä puhdas. Miks? No hyi. Sitä ei pestä. Käykö se hyppää tänne? Joo. Oi vittu. Damn monkey go me. Bring on me. Brothers, oh. Täällä on manki ja pellejä. Mitä Ei, vittu muita hiilipölli. täällä on? Ei! Loliona, missä on minionit on? You see me laughing. I ain't fucking laughing. Wukong jultais meinaa. Vittu se oli... Vittu mykkää refut. Damn, my head cold to Oh! this. Se ei edes kerännyt tulee tuolta ennen kuin mä otin damagea jo, mitä vittua?
Fair kaikille muille. Se ei ehtinyt edes tulee, kun mä vedin sitä turpaa. No. Mä tuun, jos sä vedät mua torpaa. King Bastard. Takas sieltä vitun rotta. Jihoo! Eikö sä mitä klista? Tönk! Ei Teno! Oh! Kato vaan. Nouski just puski sen niinku melkein ulos. En kyllä mä hoidan. Kylmä hoito. Laitetaan mies kylmäksi. Kylmä hoito. Ei vittu, sit mä... No, klista jäi. Nidalee vaan tuon. Kenen snowboardus se oli? En tiedä, mut J yritti heittää minua. Pakko. Honestly, don't know if I can do that. Let's see. Sä vetoit poppuja engreimaan. Yeah! Homo! Saa! Okei, hullu nakapion. Try that. Eipä noilla huoltoilla enää tuon enempää vuotta. Just likely to smash me in the head. Eli se on jo... Multia Koska lähtee. se on vittu fresh. Asteedelma. Koska se on ihan vitun fresh. Melkots, mitä vittua? Velkos, are you good? Mä niin. Se vellikuli käveli jo ahoittu. Noin. Ei petänyt. Miten? Ei Jouni. Käy se noinkin. On enemmän metallitiä kuin mulla. Näinkö se to? Joo. Kaikkea koittaa. Mä tiesin, että se on siellä puskassa, että ämmä kuitenkin kävelee sinne, niin ultaa vaan sen siitä. Huhhuh. Ei, mä kuolin tokan kehän. Unlucky. Mä kuolin turretille. Miten mä kuolin tosta turretille? Miten mä kuolin tosta turretille? Ei execute vai? Execute. Niin. Oh my god! Fuck you, bitch! Mage. Näytä sille! Ai! Jes, me voitettiin se! Mitä?
Tänne sieltä. Ei. Ei tarvii. Mites toimitus? Mentiin mapin ulkopuolelle. What the fuck? Courage of the Colossus vielä. Säkillä, no. Kuinka niistä tunnista läpi? Mä vähän mietinkin, että miten helvetissä me saadaan tehdä tapettua vielä jossain tästä tätä peliä. Sun ei spinnyt tuolla lähelle. Mä vaikeasti Se ei ponkautin. laitinkin paska. VP Joona, Jep. VP Joona. Mitä sä teit? Nöyrä. Watch out, Jonna. Oho, tipana kyllä. Ei vittu. Ghostia eikä Flashi. Oh no. Hyvittu, et se piiloo paljon. Miks tää sotit vitun kaste? Tää on ihan kriaksi paska. Mä olin tappamassa. Yeah, I know. Sä oot yhtään hyvää playtä tehnyt tällä vielä. Se on ihan sairasta ja Aatrox. Elokka. Tää on ihan turha vitu. Ai vittu. Jumalauta. Oispa tosta jotain hyötyä. Me päästään skippaan. What the fuck? Päästään vaan crazy. Mitä me saadaan seuraavaksi? That select. Sori, mulla ei just pitänyt ottaa, että mä nautin tästä ihan liikaa tästä. Mä katsoin, että saa sen pierseen vaan joikkaan sit vittuun sieltä. Okei, ota tosta toi. Pitää olla mun tiimiläinen. Ai niin, sori. Joo, mä oon. Mitähän se No niin, katsotaan. Ocean Souliset. Joo. Ei vittu, what the fuck? Jeep ihan perse. Ota se jälleen krukka. Aika vittu Jasua ihan mahdoton pelaa. Eikö mun pompikaan mennä sun ultista klokappiin? Oho, mitä vittu se niillä on noita tapahtuu? Kaikki vaan kun oli settiin, paitsi minä. Okei. Hiljaa, sanoit Joker. Ja ei oo. Nyt mä kai teet tätä, jos sä oot kävellä sinne ja lähdet, mutta sä pelasit itse saatana. Olko naurattaa? Lässäs pöllemi hiili. Terveydeksi. No, toivottavasti. Nyt sit ryyhtäisyy saanut terveydeksi. Täyteläisyydeksi. No se. Teidän täyteliäisyytenne. Vittu olette läski. Jasso. Sekin kakukeisari. Nyt jää se jälkiruoka Lalli ottamatta. leipäjuusto siellä. Kuparalla mennään. Au. Pelasta mut, kiitos. Ja nyt sä menet sinne. Eikä se oo tullut party ulti. Mä unohdin, että joku meistä pelaa tuolla. Oli deja vu. Nyt sä menet siinä. Kukakaan sitten pelaa? Tää on just se äänen spesiaali move. En mä jaksa vielä nukkua.
mulla on tossa vartin päästä nukkumaan meno aika. Miten ei vittu kuole? Mitä vittua? Aha, siinä oli minionit. Se oli kun flashes paikallaan. No, miksei? Jos saisit flashannut perään ja saisit lähtenyt väärään suuntaan. Oli kato Mind Games. Mitä se on vieläkin hengissä Shyvana? Mä vedin sen noille HP:lle hetki sitten. Hei! No mitä vittua? Ei se on mun, kun se on tenhan se iso. Mulla on pieni. Se näe sitä varmaan edes. Meillä vai? Tän on näin aikana voi kiittää. Oh my god. Oh vaan shit. Sit oli silti. GM, jompikumpi teistä lähtee nyt. Lähteekö toikin? Lähtee. Ylvelvetty menetys. Mä sain sen. Kyllä. Millä sä sait sen? Mä vaan laitoin tuplaveen päälle ja se löi mua. Ei saatana. Toi oli niinku se kunnon hidastettu elokuva. Sulla on myös varmoksikin. Normaali. Pussy, what the fuck? No, that's not what I said. That's what I heard. Mä sanoin vain tasku. Ja mä sanoin pillu. Wow. Se on kyllä aika pantava hyvän näköinen tossa söpöliini. Mitä? Your pussy, your pussy. What? Nyt täytyy kyllä sanoa, että Ei se ois hauskaa. Backshot. Shot black. Blackshot. Jenkkipolis Blackshot. Last one. W. Öitä. No mä autan. Joo, me tullaan kohta. Käydään ottaa tää hiili ja nyt me voidaan. Missä sä oot? Pingaan vielä. Bingasi. Bing chilling. Oha, minne vittuun mä lähin? Tonne. No töihin. Se oli toi ainut random. Ainut. Niin. Ainut random ja kaikki Toi meistä oli hyvä. samaan tein. Vittu sä oot. God damn. Toi oli kova pelitys. Jumalauta. Faker. Faker. God damn. Mä tykkäsin tosta. Eiks te mitä auttaminen on vittu? No täsmä. Vittu, kiitos. Itse sun takia mä selvisin vaan. Legit. Tenho on luottu. Oh. No, on. Viime pelissä ei ollut. Nyt on taas. Onko se kerran pelissä ja sen voi kerran menee? Joo. Onnistu tehtävässä selkeästi. Näytä sille Joona. Mä näen. Onks Joonakin Ei sillä-
Mä tein siihen se insect-liikkeen. Jep, incest-liikkeen. Minä käytän tavoittelukosta incestis wishes. Jep, tupla V. Älä tuu vittu siihen tolleen kurkkimaan. Laitetaan pojalle pipo päähän. Onkin vittu hieno video. Se on kyllä paras. Mä en vittu, siis siinä näkyy vittu junttien niinku maksimoimisen. Pannaan Pipolle poika päähän. Pannaan pojalle munas päähän. Pipo päähän. Joo. Pistetään vaan. Näytä niille. Ei se osu. Yes, Niin vaan sir, puskasta yllätys. kumpi Malfoy vai minä? Yllättiks molemmat? Molemmat yllättiin. Mä en tiedä kumpi osuu ensin, niin sanotaan, että se... Kun sit se jälkimmäinen paikalla. Jos joku tulee portaalista, niin hypätään se päälle. Jump that bitch. Raiskataan se. Ei Malphiteilla oo ulti. Tulee seuraava. You should abort the child by hanging the bitch. No, mä luulen, että lähihoitajien koulutus vähän muuttunut viime kerrasta. Juu. Yes, juu. Ai sä haluut abortin. Eikö se kieltänyt Amerikassa, niin jotain niitä pitää tehdä. Niin. Help. Siis tämähän se on. Aina on hyvä olla plan B. Hyvä, tapetaan se tankki, tapetaan se tankki, tapetaan se tankki. No mä koitin. Näytä niille Ouna G12. Kutsutaanko sua IRLkin Ouna G12? Kutsutaan. Opettajakin Eikö kutsuu. se on Tuukka-poika ykkönen? Jep. Tapas se nyt meidän. No mennä vittuun. Oikein Tuukka-poika. Tämähän se ois. Yksi mun lempikutsuma nimi on mennyt vittuun, sitä ei kukaan halua saa tänne. Joo, äiti sanoo mua, että mä toivoisin, että sä kuolisit. Se on aika kans Tää on kiva. kyllä rakkaan lapsella monta nimeä. Vitun retardi, Hei, kuka vittu täällä on 14 levunen? Kuka vittu täällä olisi 14 levunen? SMH. En mä tiedä sellaisia. Ja ainut pelaaja, jota se yksi randomi pingaa, on Tuukka. Jep, lenki. Se on varmaan It is what it is. It is what it is. Mä yritän niinku tehdä kaiken oikein, vittu ikin onnistu. Elämä on. Vielä mä oon. Hakkaa muna. Millä vitulla mä tuun? Vaikka yksinäs vittu. Vitulla. Kuole yhteen turret shotti. Hakkaa munaa vittu. Vaikka. Hakkaa itse sitten sieltä. Ja takaisin sinne vittu seikkaan. Voi vittu. Oh my god. Oli hyvä Sä nyt pingaa. Pingaaks se sua nyt? No en mä tiiä. Ketä vittu se pingaa siellä nyt En koko mä ajan? tiiä. Kas kitso. Sieltä tultiin taas. Niin ne sanoo, että ei vittu, laitetaanko takaisin. Jep, sulla oli paljon kivempaa, kun se oli tuossa sisällä. Kappa mikä sieltä tuli ulos, niin sit oli heti katomus. Joo, mäkin sain käsin. Tuukin naapuri mennessä. Ei kun mä oon hyvä isä. Joo, meillä melkein vuosi eroa. Mistä sä tiedät? Oot sä mukaan nähnyt mun syntymätön? No, mä nyt vaan luotan. Okei. Ehkä mä oonkin 50 äijä. Alonso vai? Mä groomaan sua tällä hetkellä. Isä groomaa omaa lasta, wait a minute. No vittu, se on gamer move. Hei, tää oli vähän niinku osakesijoitus, tiedät? Kohta on eläke. Kohta on eläke. Kohtuukka luuttaa se tuotokset. Turhaa sitä nyt elämäntöitä hukkaan laittaa.
Hukka tupla V. Märisen. Vieveri. Meilläkin vielä saatan. Se meni nimeen, niin tuutteko te auttamaan jättä? Ei. En mä kyllä sale. Juu. En mä kyllä sale. Kuulostaa aika työlältä hommalta. Pitäis 4 miehen relliulti ja sanaulti, mut sillä väli tiimi kuoli Kianalle. Se oli sit ainoa jätkät. Ei enää. Ei oo luottoa enää. Voittavas heti. Jäättekö te? Se meni vähän huonosti, mutta onneksi Onneksi rupes Suomeen. seppaamaan. Noi vittu. Mut toi kyllä vähän inttas. Onneksi meillä ei kukaan, joka inttas tolleen. It's real be the biggest pussies. No mitä After your vittua? moms. Oi vittu. Aloittaks tappaa? No tää onkin vähän vittu iso aluetta. Ja oli se rammosuhka aika suuri. Kyllä se kuolee vielä, perkele. Piti siis painaa vaeeta. Oh! Mä en tiedä mitä mä jatkan tästä. Pappassa. Mun ei pitänyt mennä ite sinne. On. Käy se noinkin. Nyt panan tekee jotain. No mitä sä alat tekee tiskiä? Seuraavaksi sieltä kuuluu paikoillenne valmiit. Hirvi aitakin saisi. Nyt kaveri hyppää taksiin, minne mennään? Miso kyllä kuivat. Oh, ja sit alkaa kun... Yrittää menee ajat. Hirvi tuuksa. Häh? Mitä? Ei kuulu. Mä käyn sanoa Neille, että laittaa musiikki vähän ilmalle. Lemppari kiinni kuuluu. Sippiti moro. Jos oli vaan meitsi. Me tultiin silloin Joonan kanssa kylään. Vittu kun mulla ei oo ovisilmää vaan itellä. Pitää avaa se ovi ja tuijottaa sitä siitä, että se lähtee vittu. Kyllä uijaa. Raatat oveen, kysyt, oot sä siinä vielä? Voiks lähteä vittuun? Mitä helvettikin siinä? Koputat ja kysyt, onks siinä vielä jo? En mä uskalla puhua sille, mä vaan koputan ja katon. Vittu se lähti. Vittu se varmaan lähtis lujaa vittu. Ajattelin kun se koputtaa, niin koputa takaisin. Mitä vittua? Ei ohjeessa ollut mitään tästä. Miten mä kuolen taas vittu? Tässä sit yllätät se ennen kuin se ennen kuin se on ehtinyt koputtaa siihen oveen, niin avaat se ihan sepposen selälle ja huudat, että morjesta. Tuu sisään vaan. Vittu se menee paniikkiin. Tuuks mä sun sisään vai tuuks se mun sisään? Mitä? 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 Ei me nyt olla mitään huoria tilaamassa valmista. Niin. Kun luikkaria ja alibi. Vai mikä se oli? Alibi. Joo, tilaksessa Pringles-purkki. Sit siellä oli, mitä siellä oli, niitä kumihanskoja. Kumihanskoja, pesusieni. Pesusieni. Siivousurakka ja sit palkinto itse. 1 banaani. Kurkku. Mitä nyt keksii laittaa? Minnekin. Vähän ketsuppia. Mihin? Se. No niihin vittu nuguihin. Niin. Menee nuguu vittu. No hitto mä laitoin ne tuohon mun Pringles-purkki viritelmään. Niin jos sä lämmität, ne laitat sille Pringles-purkin sisään. Polttelee kivasti. Nugettien kanssa luikkaria ja sitten Pringles-purkki viritelmään ketsuppia. Siis ois sit parasta olla Heinzia, mitä sinne Pringles-purkkiin menee. Tiedätkö se kun ne tekee sellaisia niinku, että ne on niinku spicy ketsuppia? Polttelee kivasti. Polttelee tuo siinä alla kivasti. Niin on yksi kerta mä täysin, että mulla ei ole enää ketsuppi, niin mä laitoin siratsaa sinne. Oliko sama asia? No joo, mut nyt ei oo enää tuntoa. Suussa. Mun suussa ei tuntoa enää. Kölmö, ei siihen tarvii luikkareja.
Ai vittu. No, on mulla vähän kuiva suu, kun vetää nyt pari energiajuomaa päivään vaan, niin Juot sen vesilasi. en mä sitä juo. Se vaan otetaan sen sängyn viereen. Ei sitä juo. Hullu se ei ois. Ja kuka vittu jois vettä? Sitten vasta olla 6 ihan. No niin, ja sit vois oikeesti nesteyttää itteensä. Hyi. Aina tästä mitä mä tarviin siemenneistä. No sitä ei tuu Amen. paljon. Amen, brother. Ei saa varmaan kukaan väittänytkään vaikea. Selavi. Mitä vittua? Penakilli siitä. Ei kuole. Okei, hirvi backdoori. Takalukku. Crazy hamburger. Hamburgeri. Musta tuntuu, että ne ei päästä sua läpi. Hirvi vaan kävelee läpi. Yritys on hyvä, 60 Multaat vaan yli niistä. Se ei kuole parin basicit. Yhteen basickiin sen pitäis kuolla. Hirvi pelaa kyllä hyvin aikaa meille. Oikeesti vittu. Disrespectful, man. Joo, ihan oikeesti vittuilua. Pöllit se just tuolla. Snowballilla. Just. My god. Fuck me. Jos mä olisin noin, niin vittu mä vaan käyn pois. Mä vaan kuittaisin. Jep. Oh man. Mä lähtiin just ultas. Mä tapasin mun huultilla siinä väliin, kun se olisi ilman. Tää on niin vaan surullinen peli, on jotenkin toille. Ei sitä ole mitään niinku oikein. 13. No aivan fine. Kunhan ei tullut se, mihinkä kukaan ei mennyt, niin I was happy. Mä en halunnut sitä vittu frying pan. Fuck the frying pan. Se ratti osuu.
Mikä se onkin? Nyt mä pääsen näyttämään miten nidaleita pelataan. Sitten pääsen näyttää, että meppä on puhuttu feikkeeni tosta viime pelistä. Memmi. Mhm. SKT-voimaa. SKT. Skit 1 voimaa. Skit. What the fuck? Kyllä sä skit 1. Your autism is showing again. Please put it away. Sotarttuva. Skit 1. My god. Täkkäillä. That's all I want. No mä nyt silti saanut stäkätä enemmän kuin silloin se viime pelissä. Eilen siis. Mä en siinä uploada. Eilen pelattiin, ne menee kyllä niin päin vittuun solipelit kun voi mennä. Silloinhan menee asiat, menee päin vittuun. Älä nyt 5 lapsen äiti. Niin. En nyt sitten kyllä tiedä. Ja siinä on kyllä sit niinku semmonen milf, jos jollekin. Jossakin se raja menee, kun ei ruttuisia mummuja viitti kyllä. Mut mä voin jättää ne sulle, kun sä näytät tykkäävä. Niin. Milfaa. Milfaa. Ew! Se suklaa se vitun liilu. Itse sä tän hemmi aloitit tän milkaleikin. No joo, mutta toi rupesi saatana maiskuttaa. Maiskuttaminen ei ollut jumalauta vittu sallittu. Maiskuttelit, minä kuulin. Maiskutit. Ei, lopeta. Eikö nyt vähän nuoria saisi puhutella? Vittu. Se riippuu muorista. Omaa mummoa, saatana! Miettii muoria, joka maiskuttelee sitä mentostaansa siinä ilman hampaita. Mitä vittua nyt oli? What? Vittu, sä puhuit saatana muorista, niin... No en mitään mentosta muistuttavasta Mentosmuoria. Mentosmuoria, saatana. Vitostako sitä tietää, mitä sä aina meinaa? Mentosmuoria lysti. Voi vittu, nyt Ja ollaan vittu. ehkä. En mä tiedä. Kuolemaa. Ei mennäkään. Mä voin ottaa se. Thanks. Mentosmuori ilman tekareita. Mulla on ollut vitun tylsä päivä. Kato se tuli. Moi. Ei oo saanut kiusata Jannea saada. Yeah. Yeah. Yeah, boy! Vai. Nyt vähän katon tossa. Tää näin. Sieltä se tulee taas. Mitä paskaa? Siellä se on. Mitä vittu?
Come on. Menekit ihan taas vaan se. What the fuck? Niinku mitä vittua nyt? Nyt niinku oikeesti. Jotain mitä mä en oo nyt nähnyt. Tää on kyllä tää. What the fuck? No nyt mä menetän taas miljoneilta sen takia. Okei, no se on niinku iso... Mä menetän, mut Malphite menettää kans, niin se on vähän... Miten Malphite on melkein tasois silti ton Nasus-osasta? Sieltä se vittu tuli! Nyt mä saan trade. Vittu. Mitä vittu tästä? Siis ihan oikeesti, vähän sellainen tiedäkö niinku, että kun ne tekee jotain, ne jotenkin reagoi johonkin, niin sit se niinku tää Jixikin vaan kopioi sitä mitä sä sanot niinku, että... En mä tiedä. Varmaan. Oikeesti. Nyt ne oli topissa ja nyt ne lähti pois topista, kun ne vois olla topissa ja jättää mut yksin tänne. Mä tuun sun kanssa sinne, koska mä en muuta. En oo nyt sydämä sulla yhtäkään muutia. Ahri käytti ulti. No nyt siksi puskee yksin, sekin on ihan... Nyt se pitää jäi. Oh. No niin, se oli siinä. Peli siinä. Peli läpi. Missä vittuus meidän TF oli? Mitä vittua TF teki? Ai paska. Ottakaa se ini. Ottakaa se ini. Ottakaa se ini. Koska vaikka te kaikki kuolisitte, niin 3 inhi on niin voimakas. Mut siis miten toi Jixi kävi backis tossa välissä ja teleporttasi takaisin? Tiedätkö, kun se oli ottaa sitä... Kun se oli ottaa sitä hyökkiä siellä. Se sai vissiin vikaa ite, en mä tiedä. Ei saatana. Ei nää Italiankin kyllä noin kammalta. No, saitte mun jäyhden Nexus turretin ja näin. Se pystyy varmaan sniikkaan itseksesi kans ton noin. Joo, ei Dragoni oo paha. No tosiaan ihan vitullinen veivi, ettei ne kyllä kettua mitään noille pysty suojaamaan. Siksi että Syrani pokee ihan vittuna vaan. Noniin Ahri menee. Ja missä oot Sarv? Ja missä Aku? Mä ymmärrän noita mistä tuotas tapahtuu. Fiestaa. Sä emoteja siihen päälle. Mitä fiestaa? Ei saakeli. Erohoito. No mä tarjoan taas. Tentaa kuitenkaan. Mä taisin En mä nyt niin paljon. Eikö ne sen stilan? Tennu reisin tos asti. Mä katoin sen yhden tapon. Ainoa mitä sä kiinnitit huomiota. Vittu, toi näyttäis. Sinne katos. Yeah, skill. Mä en tiedä otiks mä mistään. Mä kuitenkin ehkä, mä nyt vaan meidän junnossa ja vastaavissa, mä tietenkin löydän täältä XP-lista ja pystyy. Välillä mystiä, että miten mä päätyy, niin kun on vähän XP:tä.
maksavat täällä. No nyt ne on. Joo, meidän paska menee taas. Miten? Onneksi sä oot siellä. Mä ajattelin, että jommankumman meistä pitää olla siellä kyllä tekee sitä damakea tai sitä ei ole. Se huitas yhdellä kuulla multa 2/3 HP:stä. Villi. Meillä on 20 tappaa, mä ei oo ollut edes mukana yhdessä. Oh my god. What the fuck, miten vitusti on mahdollista niinku? Se ei oo ollut edes messissä. Red light Finland. Man, fuck why you gotta pick Yorick against me, man? I'm just a little doer. Vittu se muuta. Vitu. Eikä näin Keränneeni moparin varrelta neilikoita. Heränneeni miettien nussinko lady boita. Pelänneeni miten tän typpurin meitsi hoita. Taas on uudeltu vieraisi pöytiin ja saatu porttikielot jokaisen baariin. Herään jälleen rappukäytävässä, miten tälleen kävi tässä? Tekevälle sattuu, kyl sä tiedät on snäkärillä vedetty köysiin. Ja aamuyöllä erottuu tekstiviestin. Ja kustu oma sekä muiden maine sammuneena muille maille. Elämä se vain on, mitä mä kiellä en. Muistan absintit, kaljat, muistan drinkit ja valjat. Nyt saadun pöydän alla, katkennut filmi ja darra. Muistan tuhdin Oh my god! Apinaa korjataan. Tää se nauruskele. No nyt tiedät. Mitä mä oon täällä? Ei mitenkään. Se koittaa päästä mun luo, mut se Vittu apina oli leikit hengissä. Oi saatana kyllä mitä miehiä. No niin, let's go. Montek, vittu, Mä katon yks ekat veison vielä. Holy fuck, se ois ollut. Never let them know. Peli ehdotti mulle se. Tää. Tuli tossa ekana noissa recommended items. Sieltä tulee damage. Ei tuu. Please! Näitkö sitä? Näit se droppisi syönä. Sori, mä en nyt ehtinyt kattoo sun dotgameja. Mä vaan liittään sit tästä näet sen uudestaan, kun mä näytän teille. Mä menisin just sanoa, että katon ensi kerralla.
Toivottavasti ei tuu bänniin tosta. Oh shit. Sniped. No, it's going to end. No. Tää oli tehnyt sen yksi Adam vielä, ei se niin pitkä voi olla. What? Siis tää on varmaan ihan hirveä horror story noille muille. Come on, you got this, Allie. You got this! Mä oon stacking. Ja se sulle antaa sitäkin. No, mutta se lähti karttaan. Kato, voit mä olen varma. Tykkäsit, että me saatiin joku lähteä sillä lailla. Hyvä kun mun ulti vaan katoo, jos mä ultaan ton Keinen silloin kun se menee ultiin. Kun mä faitattiin sun Luxia, mulla varmaankin silti trapkaa. Se ei vaan osunut muuhun tosta. I don't think that's a real one. Oh my god. Ja se Kokma hiilas paljon ja heltti pekistä. Sulla varmaan tajuu. Mikä toi 2 sekunnin I'm flabbergasted that fucking worked, man. Mikä mouse käytti siellä? Tässä on playta tullut. Kuuluu semmonen modeemi ääni. Blasin jälkeen. Oh shit! I can. Under the sea. That's a big fat pussy. Tuntuu, että se biisi ei mene noin. Mitä? Mä oon kattonut kyllä Arielia pitkään aikaa. Niin. Et sä näe tuota uutta versiota? Niin se oli se... Ai, täällä sitäkin paljon elämää, eli toi tekee paljon elämää, se screen. Noin. I'm a soften it up. He's soft. Jesus fucking Christ. Please no! Mitä sä naurat? Ei vittu.
voiks käydä, saatana? My god, mä en tiedä miksi mä... Oh my god, we're good. Mä oon retard. Sama. Varmaan. Vaikka kahdesti. Vaikka sama. Kattokaa sinne, kattokaa mun kassinen. Aika muista. Mitä Oh, vittua se oli fuck. siellä? Aha. Yllätti. Nyt ihan vitosti healing redu siihen. Nonni. Kyllä, niin kyllä se katto kassinenkin. Missä sen kaverit on? Tuolla ne on Tuolta. Missä te ootte? Mä en tiedä missä te ootte, mä oon vierattu. Täällä! Se on täällä! Silloin oli sellainen nakkoonti, jonka nimi oli Knock on Homo. Koska se oli sanonut, se oli jotain Noctuhneen vastaan laittanut vähän mental gamea ja sit se oli bännit sen takia. Mä odotan 80 kultaa. Teillä on vissiin tää fight ihan hyvä hallinnassa. Joo. On joo. Meille. Mä handlaan. Tulin juuri basesta. Mäkin handlaan. On hirviä hoitaa. Missä se Te on? halua luottaa muhun. Täällä. Kattokaa Se on toi. sakoa. Miks mä näin 2 sakoa? Sä näet sen Shakon kahtena, hei. Vittu, pitäisikö mennä nukkumaan ja Healing redu, ei vittu. Miten se ei Malignant saatana. blokkas tosta? Ois voinut käyttää se enempäänkin targetteihin, mutta... Se niinku soolot täällä melkein. Ei vittu huudista. Se stunnaan tuoksi sillä se shieldi. Kog'Mawille ei oo hyvä päivä nyt kyllä. Ei oo Dolmio päivä sillä kyllä. Ei ollut kyllä. Kog'Mawilla on päivä. On. Mulla on Nyt jano. on GG. Mulla on jano. Meillä on 3 minuutin buffi kun saatiin ini. Kato kun ne ei tiedä, että mä oon täällä. Homo. Hyvä We koppi. fight to the death! Fuck to the death, okei. That's kinda... Oho. Fucking... What the fuck, man? Anna kom. Aha. Jep. Aha. Kuole jo pois. Sukkaako päin. Aha. Kuole jo pois. Action. Oh my god. Toi vittu. Briariksi se vaan hiilaa. Hei, kattokaa kun mä tapan Kog'Mawin. I'm looking. Hei! Kumma sä olit CCS? Tämmönen 5,5 sekuntia. Oi voi. Ei edes mahdollista enää. Kattokaa kun täällä on Kog'Maw. Vittu. Boksi. Mä yritän. Oh my god, tää oli Jinxi vielä elossa, sori. Vittu mä oon... Niko näyttää sulle saatana. Minion, luoka. Vittu minionit vielä hengissä, perkele. Ei jaksaa. En mäkään. Syllä sinne asti. Oh my god. Mulla on ulti. Speed boost. Kato nyt, oli hyvä, että mulla oli speed boost. Ei jumala. Minä tiedän, mä olin menossa. Sä oot puolet pelistä siinä. Kämppii siinä. Puskas näkyy. Speed boost. Joku sanoi, että movement speed on paras statsi pelissä. Oho. Okei. Näittekö te movement speedin ansiosta? Okei. All me. No ne boksahti. All me. Tää oli tää Flash TF. Se oli kyllä. Engage. Se oli kaiken alku ja loppu.
Onneksi mulla oli movement speedi. Niinpä. Ei paljon oltais tehty kuule pleissä ja muuta. Enemmän movement speedi kuin sillä. Kato tää. What's up, bitch? Oi suotana, älä suotana. Kato nyt, taas movement speedi voitti. Kato, taas voitti, mä dotkasin ton. Ei jumalauta, sieltä tulee lisää. Mitä sä teit? Mä tein tästä kortilla, mutta ei sehän onnistunut. En ollut yhden kannan niitä jäsenkättä, niin se vähän heipali. Mun kekka kun toi hikoilee toi Jinx. Se... Mäkin on hiestä kuiva. Joo. Miten niin iu? Hiestä kuiva, mä oon niinku... Haise. Niin, eli haiset sille. Niin, haise tielle. Enhän. Hiestä kuiva, eli en hikinen. Niin, eli sulla on kuiva hiki vaan sun kainalossa haisella. Niin. Ei. Kun silloin mulla ei ollenkaan hikoa. Ei se toimi tolleen. Niin, mä oon hiestä kuiva. Mä oon pinttynyt hiki vielä. What the dog say? Okei. What the dog? Okei, pinttynestä helvetin niinku jääkiekkoilijat haisee tää ihan vitu hipulipaskalta. Hyi vittu. Ja siinä menee niinku... Siinä menee oma hapenotto niinku samalla sekunnilla kun menee salille ja siellä on jääkiekkoilijat. Ei jumalauta. Siis kun ne ei oo pessyt niitä kamoja, varmaan 3 vuoteen. Eikö mä en siis vale... Oi jumalauta, sieltä tullaan. Voiko sä keskittyä tää peliin? Katsotaan tarinaa myöhemmin. Kattokaa tää. Eli movement speedia, onko? On. on. Aha. Kato, nyt saatiin se. Kuka? Kenet sä saitte? Niin nekin varmaan sanoo samaa. Niin. Katso, kun se teijä tulee yksin tohon ultilla. Kattokaa, me saadaan tuolta. Niinpä. No fun player. Ihan vitun tryhardi. En mä muuten kikattele tää joku saatana peli. Okei. Pitäisikö vähän? Ei missään nimessä. Oh my god! GM. En mä olettanut, että se osuu. Go. Mä ultasin vahingossa väärän tyypin, by the way. Mut Ada eli tosi pitkään. Joo, mä en olettanut, että meillä oli noin pitkään. Siis mun piti ultaa sut, mut mun ulti meni Eerolle jostain vitu syystä. I don't know how that happened. Se oli quickcastilla sinne. En tiedä vittu, siinä meni. Mä olin se, että miksi mun ulti on cooldownilla ja ampessas vittu ei näy sitä mun juttua. Sitten mä katsoin Eeroa. Voi vittu mikä mohkale. Mä olin vaan silleen, että no vittu nyt oli kyllä vittu misklikki jos koskaan. Nyt tuli Niilo 22. No niin, voi vittu. Ja sinne meni joululiina. Käsit mälsät siihen liihalle. Nyt mulla on sulle tää sultiada. Nyt sä voit mennä. Voinko mä mennä? No voit säkin mennä. Ei kukaan sua ultaa vaan. Mä annan sulle speediikin, you can Voit go. säkin mennä, mut kukaan ei tuu mukaan. Kun ei ne tapa sua tarpeeksi nopeasti. Nice. Nyt menee. Let's go. Jäähän ja vajaksi nopea. Oh! Niin sus pieri meni. Ei mä... Niin! Oh! Näytti siltä, että se potka.
potkasit sitä. Mä potkasin sitä kyllä. Se oli just vittu kun mä yllään. Jalka vaan kehitys. Ajattelin, että mä wastasin mun summonerit just tuolla, mutta... Yeah, fucking luistele nyt! Mun vie vittu kerran. Mun vie kerran, mitä näytäis. Mitä näytäis. Ihan just näytäis. Silloin toi Letta Buildin näköjään, että se ampuu koko ajan tota vittu. Ammut vie kerran. Sä satut. Takana tapahtuu! Kauan toi Borne on ollut tuolla? Siitä se aika, kun se tappoi mut. Jos sun Borne karkuu tuolla vituna ja... Ei vittu. Aha. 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 Pellit se ultilla mun pää. Mitä mä nyt sanonut mitään? Vittu mikä jätkä. Quadrikill tohon tulee ulti. Sieltä vaan kuuluu. Tohon tulee... Eiks mitään sillä? Mitäs mitään? Swimmingpaluunas mitään jotain. Jos mitä sit nyt kyllä itses hengiltä? Niin mä sanoin, että toppaa kiinni. Mä olin oikeas. Holy. Holy. Oh my god! Nice love. Jaat. Ota se penna. Penna. Nice. Se oli Where penna? Mä ehkä saatan vetää välistä. Yes, vittu, vähän olikin helppo peli, kai vaan tappaa itse kehään. Selkeä saa tappoja niinku jummia on. Mut se oli melkein, mä sain yhdellä eellä melkein triplan siitä, se oli ihan vitun päästä. Hei, 5 minuutti. Hakkaa sitä. Commit! I committed to the... Ooh, that was clean. Niin se kohtaa se myös blokkaa nää meidän hitit. Tuolla hiilii tuo pitkällä. Menkää tosta hiiliä. At the function. Mä ajattelen, mä kyllä vaan teillä. Hei, saanko mä mun itemi? Saan. I die. Come on, please kill me! Okei, no kiva. Ja samaan aikaan. Nyt mä olen tän katsoin sitä. Tän kans. Se puhuu Eero susta. Sneitetään! Deathfire. Mitä vittu sä ammuit? Where you aiming at? Ei, vittu on kohti. On vähän triggeröi kyllä nyt toi funktio. Älä. Eero, sä suututat muita. Pidä lättys kiinni. Joo, se on mun funktio tässä pelissä. Nyt se onnistuu. Mä juoksen alas. I am running down. Oh, run him down.
Sit kun Janne menee, mä ultaan. Mä voin mennä sitten ensin. Janne ultaa mukin. Ensin ultaa Janne. Hivi ampuu ja sieltä ei. Oi. Ja punkki. Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Matemaattinen nelo. Sieltä. Ja sieltä isketään sitä spideria sinne pyllyreikään. Hyvä. Aivan, tekisitkö Eero jotain? Joo, mä tapoin. Onks täällä häkeellä pyllyreikää toi? Sä kuolet siihen keskellä. Eikö sä tuu se safe? Äijä vaan niinku driftaa tossa minioneiden kanssa tälle mustaan aukkoon. Mä sanoin, että siellä on se pyllyreikä, mihin piti mennä. Hei, mä en sano assistin. Sillä ei sit oo mitään. Jotain ehkä tekee kyllä sairastaan makea. Tää on Olavi. Eikö on melekkokin? Saatekko? Yes. Joo, tää on just tätä. Kuukauden jälkeen näkee, niin toinen vaan vittu mollaa. Mä jo unohdin kuka sä oot. Inhimillinen virhe. Tää on tää just perus, kukaan ei kysy, kaikki sanoo vaan here we go, mut kukaan ei sanoo here we stay. Kaikki vaan haluaa, että sä lähet. Tai ne sanoo, että sun pitää lähteä. Sun pitää vaan mennä johonkin. Just fucking go somewhere, bitch. To do something. Kato tää, vittu, kato tää. Joo, mä näin. Joskus kun me voidaan. Sittenkö sä etit? Joo. Ei tää vittu tolleen tehdä kerran, niin mä aina on nähnyt, että ois kyllä oppinut. Pitääpä ottaa klippi sitten, eiku. Kato nyt mitkä vittu kullivellisia. Satana mikä mies. On siitä. Tekijä tai kahta. Oi. Oh my god. Joku antaa tälle kondomin, koska kohta tulee pesä. Joku tuokaa jäävettä. Pitää jäähdyttää. Ei tulistu. Tätä. Minähän katso. Älä katso. Please look away. Ei, se meni perästä. Oho! Se kyllä kurvas! What the fuck happened there? I clipped it. Kurva jäbä.